Onpas kivasti tuo venttiilipöytä tuolla helposti. Sillä on varmaan, onko siinä oma lohkonsa, jossa on tuo puomin kellunta, käännön kellunta, kun se on tässä hyttivaunussa. Joo. Se on lisätty semmoinen. Niin se on jo laitettu. Noniin. Ja täällä on sitten... Oi kun on kivasti esillä nuo ajomoottorin liittimet ja tuolla on tuo venttiilipaketti, jossa on noita... Sitten täytyy tehdä meidän johto. Joo, oma pikku kelansa. Laitetaan siihen piuha kiinni vielä. Joo. Nää on legendaarisia koneita. Piuhaa pois ja uutta tilalle. Venttiilikaapelia, bokseja, kahvoja näyttää. Eikö se ole ihan kiva leikkikalu? No. Vähäiseksihän se tämäkin ilta meni. Normaalia vanhojen koneiden kanssa. Elikkä tervepä terve. Valmet 820 Ilmajoella ollaan tällä kertaa. Tää taitaa olla tää pieni Valmetin ajokone, punamustia sarjoja. Taisi isäntä sanoa, että oli kuolinpesän kone. Tullut heille tähän ja pisti sen kuntoon. On aika tämmönen elämään nähneen näköinen taas. Mutta eihän tuo kuin punaista väriä, haalistunutta sellaista. Yksi päivä on jo rassattu tässä. Vanhat kahvat taisi olla just ne kaukaa kuuluisat, sanonko mitkä päät, isot vaakaotekahvat. Tästä tulee kyllä peli sitten, kun tää saadaan kuntoon. Minivipuja jo laitellaan tänne kiinni ja näytöt tonne sivulle ja virransyöttöä katsotaan. Täällähän ne vanhat kahvat onkin. Oi. Nämä vaakaotekahvat ja Ipsin laatikot. Aika perusjuttuja, mutta nämä punamustat, nämä taitaa olla ensimmäistä Valmetin sarjaa, jossa kunnolla hydrostaattiohjaus on, niin se tuo ajopuolen tekeminen on, siinä on oma vaivansa. Ja kun tää hytti on kallellaan, niin täällä on kulkeminenkin vähän tämmöistä. Tuolla on jossakin, en edes näe, mutta on potikka, josta on pystynyt maksimi ajonopeuden säätää ja sitten me laitetaan taas suunnanvalintakytkin tuohon vaikka tämän vasemman kahvon viereen, että voi valita eteen ja taaksepäin ja kone ajaa sitten. Mikä helpottaa meidän hommaa, niin näissä punamustissa Valmeteissa tosiaan on vaijerilla tuo kaasuohjaus, eli siihen ei tarvitse sähköjä ottaa kantaa. Mutta joskus tuli puhuttuakin jollakin videolla, että siellä on sitten kaasun vivulla on anturi, joka haistelee sitä kaasuvivuasentoa, niin se toisaalta meidän pitää saa sitten kytkeä sisään ja katsoa, miten se lähtee pelittämään. Oho, mä jäin tänne sisään. Me ollaan tänään ulkoruokinnassa. No kyllä siinä lämpöinen tulee, kun alkaa tekemään kiota. Joo, on kyllä. Melkoisen näköinen kapistus. Ei se ulkomuoto ihan kaikkea sano. Kyllä siitä voi ihan toimiva vekottimen vielä saada. Ja on niitä toisaalta näkynyt niitä, tai tullut vastaan semmosia koneita, jossa ulkonäkö pettää sillä niin kuin huonompaan suuntaan. Että kauniin näköinen kone, mutta voi kauhistua sitten, kun niitä on yrittänyt ajaa. Niin. Jos kytkis tuota hytin alta nuo kaikki valmiiksi, niin saisi tuon hytin oikein päin. Ja laitan siellä hytin sisällä sitten vähän lisää. Jatketaan. Meille tuli itse isäntä paikalle tähän. Kone Antti, joo, eikö niin? Kyllä, Rantasioni Kone, terve. Mistä teille tämä kone tuli? Elikkä kuolinpesä ja tuli toiveena, että myytäisiin heidän puolesta sitten pari konetta, eli yksi Sampo ja sitten tämä Valmetin 820 ja no, Sampo saatiin käyntiin, totta kai tarkistettiin kaikki öljyt ja kaikki, että on sillä niin kuin ihan ok. Mutta tätä ei sitten, tai käyntiin lähti, mutta sitten tämä kaikki ohjauspuoli niin oli ihan halvaantunutta. Ja sitten se vähän jäi, että mitä tässä niin kuin tehdään. Ja he tietysti halusi kuolinpesän sitten tästä eroon. Mä sanoin, että no, me ostetaan tässä tämmöisenä halvaantuneena, saadaan sitten kuntoon tai ei. Ja sitten rahtiin se tänne ja sitten tietysti teistäkin jo tiedettiin ja otettiin teihin yhteyttä. No niin. Toivo elää. No varmaan ollaan ihan sitten oikealla asialla paikalla.
Kyllä, kyllä. Eli kone oli halvaantunut, se ajo oli Kyllä, ongelma. Kyllä. Joo. Mitenkäs nuo, kun ne kuormamme ohjaus oli ypsilaatikoiden kautta, sen ne varmaan on kaikki yhtä. No joo, siinäkin oli mielenkiintoista, että tavallaan osittain toimi, mutta sitten oli jo semmoinen, että se teki semmoisen hauskan tempun, että kun ei koskenut mihinkään yhtäkkiä alkoi kuulua rytinää. Ja siellä meni jo kattoristikkoon, mutta onneksi saatiin pysäytettyä siinä kohtaa. Ja Joo. sitten vähän laskettiin öljyä, että saatiin puomi alas ja todettiin, että eiköhän tämä vanhan tekniikan kokeilu ollut siinä. Ja Joo. raahattiin se sitten lavetille ja nyt se on siinä. Nyt se on siinä ja toivon mukaan tänään lähtee liikkeelle. Kyllä, kyllä. Paljon on koneita niin kuin meilläkin ollut, mitä on myyty, ja niissä on ollut teidän nämä Usevoltin Onko? systeemit. On. Joo. Ja justin on timperiä ja muuta, ja täytyy kyllä sanoa, että se on hyvä niin kuin oli meillekin sellainen mainos siinä mielessä, että me nähtiin toivoa, että okei, että noita on näin, mutta Usevoltin systeemit tähän näin, niin, ja kuitenkin tämmöinen Valmetin 8-pyöräinen, niin voi olla aika lyömätön peli. Kuulostaa siitä, että me saatiin just ilmainen mainos omalle YouTube-kanavalle. Kyllä, ehdottomasti, ja voin suositella. On Mikä tuolla- kone se muuten oli se jossain aikaisemmin? Lokomo. Joo, 90 tai Joo, 909 Lokomo, Turbo. joo, niin Mitä on. niitä nyt Joo. onkaan. Joo, kyllä niitäkin on kieltämättä tullut useita rassattua ja laitettua. Paljon teillä menee konetta? No meillä on tässä 5 vuotta vähän reilu toimittu ja no aika lähes 1000 konetta nyt on niin ollut. Wow. Toki kaikki nyt Joo. ei ole mettäkoneita, kaikki on maatalouskoneita, että kyllä tässä kaikenlaista konetta on tullut nähtyä. Joo, kyllä mä teidän Hyvässä ja ilmoituksia on pahassa. nettikoneessa nähnyt. Ja toki kaikkia, mitä ei ole myyntiin otettukaan sitten, että me halutaan kuitenkin meidän pääsee toimivaa ja ainahan voi jotakin vähän laittamista olla, mutta eihän tästäkään koneesta, kun ei saanut liikkeelle, eikä halliin sisällä oikein mitään tehtyä, niin miten sä myyt sitä muuta, että no se on Valmetti ja ei tiedä oikein mitään muuta. Niin. Ei näe mitään välyksiä, mitään pysty kokeilemaan. Niin. Joo. No toivotaan, että se lähtee nyt liikkeelle, ettei siellä mitään hydraulikassa tai muualla mitään isompaa ole, mutta harvoinpa niissä nyt. Niin, aika perusvarmoina nyt kuitenkin on, en Niin. uskokaan, että siinä on mitään. Että. Ja tässä nyt on tietysti semmoinen, että katsoa, jätetäänkö omaan käyttöön vai meneekö myyntiin. Että se jää nähtäväksi, että kuinka tässä käy. Riippuu siitä, kuinka hyvä sitä saadaan. Niin, että se on aina semmoinen Joo. hyvä kysymys sitten. No. Kyllä. Eiköhän me jatketa tuossa. No niin, jatketaan, Eteenpäin, saako niin- miten selviää. Niin, toivon mukaan ennen pimeän tuloa päästään edes testailemaan. Mikä se oli? Mites me käynnistetään tää? Oliko päävirta päällä? No on sun. Virta. Katsotaan hyppiikö tää mihinkään. Huuat sit kovasti, jos tapahtuu omia. Niin. Aika hyvin hörrähti käyntiin. Mulla lähti tuolta putkista. Ai niin, siellä oli muuten pakoputken päässä pullo, niin se lähti aika vauhdilla sieltä lentoon. Tää on vähän kurjaa tähän vuoden aikaan näiden videoiden tekeminen, kun mitään ei ikinä näe. Mutta kokeillaan nyt ensimmäinen testikäyttö tätä kuormaa ja sammuukohan tää avaimesta? Toivotaan. Öljyvalo palaa. Sitä ehkä sieltä nyt tarkkailla. Kokeillaan tota... Ui, kauhistus. Kyllähän se toimii. Toimi vähän matkaa, mutta ei enää jaksa ylöspäin nostaa. Ei jaksa nostaa! Miksei? Onko mulla oikea liike? Ei kun painoitinko mä alaspäin sitä. Ei kun tuo alaspäin. Tuo... Ei kun onko siellä väärä... Mitäs liikettä mä yritän tässä ohjata? Näähän voi nyt olla ihan sekaisin. Ui, kauhistus. Minkä takia tää on näin äkkipikainen? Ei se mitään, säädetään vähän virtoja pienemmäksi, mutta hyvältähän tää vaikuttaa. Mitä? Onko siellä väpseleitä väärinpäin? Ei. Ei välttämättä. Olisiko se ollut se koura jumissa siellä jossain pankon takana, kun ei meinannut nousta, mutta vähän taittoa kun käytti, niin sitten se sieltä jo lähtikin. Vanha Monsunin pöytä, niin se toimii tosi pienillä virroilla.
Yleensä ne on niinku johonkin 600 milliampeeriin suurin piirtein, mutta tää on semmonen, että tonne kun menee 300 milliampeeriin on jo ihan riittävän kova vauhti. Joo, rotaattori, kokeillaan se. Hyvinkin varovasti. Painetaanpa se tonne pankkojen väliin ihan siltä varalta, että jos meillä on vaikka käännön kela väärässä paikassa, niin ei karaha tuohon hallin seinään. Rotaattori on oikeassa paikassa. Sielläkin on ihan samanlaiset hirmuisen kovat virrat. Sitten kokeillaan koura. Mun pitää vähän nähdä sinne. Noin. Kourakin on oikein, suunta on väärinpäin, mutta sehän on nopeasti vaihdettu. Yes. Ohjaus toimii varsin rauhallisesti, se on hyvä. Sitten vasemmasta kahvasta kääntöhän se kaikista pelottavin liike aina on. Mä nopeasti näpyttelen. Katsotaanpa nuo muut liikkeet. Mä en ihan uskalla tässä hallin vieressä tuota kääntöä ohjata. Mä kokeilen taiton. No itse asiassa sitä mä kokeilin, se pitäisi toimia, mutta oliko suunta? Ei kun suunta on ihan oikein. Sehän toimii. Säädetään vaan maksimivirrat sopiviksi. Mitä se Tommi siellä? Niin se kääntää tota rattia tuolla mun selän takana. Niin. Mä ihmettelin kun koneessa... Älä kääntele! Aina säikähtää kun kone tekee jotain omia tässä. Jatkekin on oikein päin. Kävikö meillä nyt niin, että varmaan ensimmäistä kertaa ikinä kaikki kelat on ensimmäisellä yrittämällä oikeilla paikoilla? Se on hieno homma. Hyvä. Sitten jatketaan ajon säädöllä, mutta sitä mä en uskalla nyt ottaa videolle, kun pitää muutenkin vähän kokeilla, ettei tää lähde ihan hyppimällä liikkeelle. Hyvä. Palataan kohta. Mikä meillä on tilanne? Mä en tiedä, saatteko tässä tämä enempää tällä. Ei. Se, että melkein kannattaa tuo suodatin vaihtaa. Suodatin vaihtaa ja Niin tarkistaa, että sulla on öljyä. Niin, kyllä. Hyvä. Meni seuraavaan päivään. Kyllä. Nosturi toimii hienosti. Joo. Puoli voittoa tälle koneelle, kun mikään ei toiminut, kun tuli pihaa. No niin. Nosturi saatiin toimimaan, mutta ajo liikkuu, kun koneen käynnistää, niin ajo liikkuu semmoisen 1-2 metrin maksimissaan ja sitten se hyytyy paikalleen. Ja työpumppukin kavitoi niin kauheasti, että siinä on kyllä nyt öljynsaantivaikeuksia tuolla. Kyllä. No ne on pieniä murheita enää, kun puolet toimii. Jotakin liikettä tapahtuu, niin se on jo puoli voittoa. Se on totta. Eikö se siitä kuntoon tuu vielä? Ei se mitään. Jatketaan toisena päivänä sitten, kun hydrauliongelmat saadaan ratkeamaan, niin se pitää säätää vielä nuo ajot ja saadaan vähän kuormaa ja katsoa, että se ei ole ihan kauhea kenguru se kone. Kyllä. Meni muutama viikko, että pääsin takaisin koneen ääreen siinä tosiaan edelliskerralla tuossa, niin saatiin kyllä kaikki asennettu ja sillain, mutta testivaiheessa kun vähän ajeltiin konetta, niin eihän se sitä oikein niin kuin liikkunutkaan. Liikkui aina 5 metriä ja pysähtyi siihen. Ja no se oli tosiaan kuolinpesän vanha kone, niin paljon siinä on ollut rempattavaa. Mutta nyt se liikkuu. Ei siinä ollut öljyä vähissä ja se hydrostaatin se suunnanvalitsi oli ilmeisesti löysällä, sanovat tuossa pojalla. Tuli sitten nyt uudestaan tänä päivänä säätämään sitä ja saatiin se liikkumaan. Siitä tuli aika hyvä. Niin kuin näkyy, niin koko kone hiekka puhallettu ja maalattu. Jotakin tipluttaa tuolla kuormaajan tyvestä. Tuleeko öljyä vai mitä sieltä tulee? Joo, tuossa. Noniin. Aina löytyy vaihdettavia letkuja. Semmoisiahan nää on. Tosi hyvä siitä tuli. Pitäisikö sitä vielä hytissä käydä katsomassa, miltä ne näytti ne kahvat ja muut? Mä en uskalla noin pienen hallin ajakkaan. Pyörittelin tuossa pihalla sitä tässä edestakaisin. Ja harmi kun on sen verran tasainen piha, ettei kovaa ylämäkeen saanut sitä ajettua, mutta
Mutta niin paljon mitä pystyy testaamaan, niin tosi hyvä siitä ajosta. Siinä. Ei sitä uskalla mettää viiäkään, kun siihen tulee nyt kolhuja tuohon uuteen maalipintaan. Jäljistä näkee, että Valmetti on käynyt täällä. Tuo tipluttaa. Joo. Tuo rässäys. Mä käyn vielä hytissä katsomassa, miltä se näyttää. Haluttuja vehkeitä nämä 820-set. Kauniit teippaukset. Ikkunatkin vaihdettu kaikki. Ei tätä tunnistaisi samaksi koneeksi, missä tuli talvelta kervisteltyä. Oli muuten aika kylmä keli silloin. Nämä on kerännyt pölyäkin siinä aikana, mitä minä olen ollut poissa paikalta. Ja siinä on kahvat ihan perinteisesti kiinni, ohjauksen vipu tuossa. Toisella puolella on suunnanvalintakytki, josta valitaan ajosuunta. Ja sitten kun istutaan tähän ja käännetään tämä työpuolelle tänne, niin tuo pitää vielä laittaa tuota kauksen takaa tuo piuha, ettei se jää tuohon. Tossa meillä on potikka. Niin tällä säädetään maksimiajonopeus. Nämä vanhat punamustat 820, nämä on varmaan niin kuin suurin piirtein sitä ikäluokkaa, missä oli hydrostaatti, oli aika uusi juttu ja oli totuttu muuninvetosiin, niin nämä pikkuhiljaa niin kuin on kehittynyt sitten kohti sitä hydrostaattiajoa ja siinä vaiheessa tai siinä muunnoksessa, niin jos vanhoja muuninvetosia on ajettu sillä kaasupolkimella, mitä kovempaa painat kaasua, niin kierrokset nousee ja kone lähtee liikkumaan eteenpäin. Niin näissä sitten pikkuhiljaa ollaan siirrytty siihen, että koneessa onkin koko ajan vakiokierrokset työskennellessä. Ja sitten on erillinen ajopoli, jolla ajetaan. Ja näin on monissa punamustissa 830 ja 40, mitä näitä nyt noita isompia valmetteja onkaan. Mutta tässä 820, niin tässä ei ole erillistä ajopolinta. Tämä on tehty todennäköisesti vähän yksinkertaisemmin, säästetty siinä. Pieni kone niin hyvinkin voi tehdä. Täällä ei perinteisesti niin kuin tämmöisen muuninvetoisen tyyliin, niin jarrupolin ja sitten vaijerikaasupolin. Eli ei mitään sähköstä tuolla. Ja toisella puolella tismalleen sama juttu. Sieltä löytyy jarru ja kaasupolin, vaijerikaasu. Tuolla vaijerikaasulla sitä ajetaan, niin se toimii itse asiassa varsin hyvin nyt tämä nopeudensäätöpotikka. Niin tää on aika tärkeä tässä. Tämän kun laittaa pienelle, noin, ihan nolliin, hitusen laittaa, että pienet vauhdit on päällä. Niin nyt kun mettässä työskennellään, niin kuormaajaa käytetään tässä tällä tavalla näin. Ja sitten kun halutaan liikuttaa konetta, totta kai kun mä käytän kuormaajaa, tuolla on jonkunlaiset työkierrokset tosta noin. Olen näin kuormannut tältä kohdalta ja nyt haluan liikuttaa konetta, niin mä tosta napsautan suunnan eteenpäin. Niin nyt kun mulla on tää potikka on pienellä, niin vaikka mulla on jalalla kaasut pohjassa tai aika kovat työkierrokset, niin kone lähtee hitaasti eteenpäin, koska tuo potikka rajoittaa mun vauhtia. Erittäin hyödyllinen. Sitten kun tuun tien varteen, niin potikasta ruuvataan vähän lisää vauhtia, noin. Ja nyt tää toimii sillä tavalla, että mä täältä jalalla joudun säätämään tätä kaasua. Silloin kun tyhjäkäynnillä näin, niin kone ei liiku mihinkään. Ja heti kun mä lähden tuosta painamaan, niin se tunnistaa se, että nyt me halutaan lähteä liikkeelle ja hydrostaatti lähtee ajamaan. Ja se toimii kuin muuninvetoinen. Että mitä kovemmat kierrokset, sitä kovempaan kone kulkee. Ja kuten sanottua, niin se on sitä siinä aikakautena, kun on siirrytty muuninvetoista hydrostaatteihin, niin tämä on varmaan niin kuin haluttu pitää asiakkaalle tuttuna, että joku, joka vaihtaa muuninvetoista hydrostaattiin, niin kun kuitenkin on vähän ennakkoasenteita uusia tekniikkaa kohtaan, niin haluttu pitää se semmoisena tuttuna ja turvallisena, että koneen käyttö on samanlaista kuin sillä vanhalla tekniikalla. Niin ne on varmaan ajatellut, että tämä on sit hyvä, että tämä toimii kuin muuninvetoinen. Jalkapolkimella pystyy kaasua säätämään ja se vaikuttaa suoraan ajonopeuteen. Mutta sitten kun se on kehitys mennyt eteenpäin, niin pykälältä ollaan mennyt sitä kohti, että siellä onkin vakiokierrokset koko ajan. Ja näissä punamustissa se oli vielä vaijerikaasulla, mutta heti seuraavassa pykälässä se onkin jo sitten sähköisesti ohjattu kaasu. Niin sen jälkeen se on kokonaan niin kuin sähköohjausjärjestelmän takana se tuo moottorin kierrosten ohjaaminen. Joo, nämä on hauskoja, miten se niin kuin näkee, miten se kehittyy pykälältä eteenpäin tuo. Hyvä. Minun tehtävät tämän koneen ääressä on nyt tullut päätökseensä. Minä lähden kaahaamaan seuraavaa työmaata kohti
seuraavaan kertaan. Moro!